No niin, tervetuloa videolle. Saavuttiin tänne Vuokatin kauniiseen miljööseen. Niin, no nyt molemmilla kolme kiekkoa mukana. Mä oon valinnut Otso, DD3 ja V2. Mille löytyy V2, eli Stixi, eli Salama McQueen. Ja Destroyer makaa joku musta kiekko. Ja mä lähden tällä Otsolla. Ykkösväylä siis. Katsotaan stiiopesteistä. Tommonen lyhyt väylä. Ja näin. Ja näin. Toisena väylänä helppo 100 metrin haiseri. Kori on tuolla. He kattaa tän mun salaisen aseen käyttöön. Joo. Vähän pitkä. No niin, elikkä me ei oikeesti olla frisbeegolfaajia. Meikä nostaa tästä. Kolmannella väylällä tulokset. Aaron ja minä -1. Ja minähän tästä hanoa. Kolmas väylä, 96 metriä. Ei riitä. Ihan mahdoton putti. Hieno. Pieni putti. Jäi. Ai ai. Ja laulaa. Nelosväylä onkin 155 metrinen par 4. Kori tuolla mäen päällä. Mä lähden liitä tätä DD3. Toi on kyllä hyvä. Mitä sanoo Aron? Ei hyvä. Eli Aronilla on tommonen paikka. Ja laittaa. Ja naulaa! Helppo. Ja Aronilla on birdie tapin. Jee. Yeah. Vitosväylä, 58 metriä. Kori tuolla. Tii tässä. Joo.
Kaveri V2. Ville jätti pikku palaari. Ai ai. Oksaako käytit markkeri? Joo, se on hyvä. Eli Pirkko. Ja meikälle tuli harmillinen bogi. Tämmönen reilu takku, suora heitto, BB3. Tommon. Kyllä. 105. Ja puuosuma. Noin. Kiitos. Salama McQueenillä tää vähän. Ja paikallislinja. Hieno puttu. Harmillisen bogin jälkeen niin tulee tätä väylää pitkin tähän. Ihan korin juureen. Hieno Pirkko. Tultiin sitten tälle kuuluisalle Hole in One -väylälle. Numero 7. 82 metriä. Suora heitto. Ja tuloskatsaus. 3 alle ja 4 alle. Kyllä. V2:lla. Pienellä flipillä. Flipillä. Mä lähden tällä pore-taktiikalla. Tällä on niitä ooliakin natsunut. Otetaan taas yksi. Joo. Ei oo kyllä ikinä ollut hooli lähelläkään. Mikä on nytkään? Kyllissä. Pystyykö naulaamaan? Meikä ottaa täältä nostopirko. Kasi väylä. BB3. Kahden erolla. Hieno heitto. Nyt on vallan mainio, mutta eipä ollut. Voi harmi. Tuo ärsyttäisi. No. Nyt on mahdollisuus ottaa kiinni. Ja kyllä. Ei. Samanlailla. Laitetaan kaksosi pettyä. Voi harmi. Vähän vajaa. Ja kyllä. Sitten radan pisin ja vaikein väylä. Korjan tuolla metsän takana. Yllätys. Kori on tuolla, mutta 30 metriä pidemmällä. Hyvä yritys. Hyvällä flipillä. Maailman lyhyin heitto, mutta ei siinä mitään. Hyvä lähestymisheitto. Voi vittu. Pystyykö pelastamaan paari? Ai. No niin, se oli siinä. Kiitos kun katoitte ja jos tulee yksikin like, niin
saatetaan vielä tehdä toinenkin video. Eli Sike avaa sitä videoa. Joo. Se näkee mihin. Mulla on 0 hanskaa. Mitä pitäis olla 2? Hei hei. Pojalle jäi hanskat.